Ai että, meitä odottaa varmaan ihanaa huvila. Viikko erossa alibulleneista ja konstaapeleista. Olette voittanut konstaapelien arpajaisissa viikon oleskelun 2. Viikkolomaa Kattelakoskista. Äläpä muuta sano. Kohta polskitaan Vihantalahden vesissä. Me vetäydytään tästä viikoksi Villa Commodoreen. Villa Myssy, se on meidän. Loma. Pakoilijan tarvikkeita. Tästä tulee ihana loma. Ei oo mikään huvila tää, kun tää on mörskä. Asti kaikki. Ehkä Hanna Kattelakoski on vaan kylässä tuossa naapurimökissä. Naamioidu. Mekko päälle ja menoksi. Naamaan tarvitaan jotain. Itse taiteilija oletan. Me ollaan nyt Kustaa ja Adam Rubensin veljekset. Mikä? Loma pilalla. Me on outoja. Niitä täytyy vakoilla. Rikolliskeikat ei kiinnosta tällä viikolla. Minä olen lomalla. Ne on rosvoja. Silmuka kiristyy. Kun te ootte kuin mitkäkin lapset! Mehän ollaan lapsia!